Sprintti TV:n tutkivan journalismin tutkimusyksikön alajaoston 3 viimeistä jäsentä on taas löytäneet tiensä tänne Jyväskylän uimahallille Aalto Alvari, joka täällä remontin keskellä kouristelee. Ja löydettiinkin täältä ihan uusi kasvo, Viktor Mänty. Joo. Kerropa hieman itsestäsi. Joo, eli mä oon Vaasassa aloittanut uinnin ja asunut koko elämäni siellä. Ja nyt sitten päätin, että on aika vaihtelua ja jätin hommat Vaasassa ja tulin tänne tekemään lukion loppuun ja jatkamaan uintiuraa. Miksi Jyväskylä? No mulla on semmoinen ajatus, että mä aloittaisin opiskelemaan liikuntatieteellistä tai hakisin sinne ja mun veli asuu täällä valmiiksi ja osaa uimareista hyvin, niin silloin viime SM jälkeen niin päätin sitten vähän kysellä ja päädyin tänne. Okei. Mä kattelin sua äsken tuossa altaassa, kun sä touhusit, niin sulla on tommonen aika mukava ote tuohon treenaamiseen. Sä tykkäät haastaa porukkaa ja sä selvästi haastat myös itse siinä samalla. Miten, jos mä menisin Vaasaan kysymään kavereilta, niin miten ne kuvailis sua? No varmaan kilpailuhenkinen kaveri, että tykkään kilpailla ja en mä osaa oikein, mä tiedän, sun pitäisi sit kysyä heiltä tarkemmin, mutta niin paljon pystyn sanoa. Sprintti TV matkaa ilmeisesti seuraavaksi sitten Vaasaan kyselemään Viken kavereilta, että minkä ihmeen takia se Vikki on niin sairaan kova. Miksi sä oot sprinteri? No itse asiassa niin, olen ennen uinut paljon 200 perhosta ja sekaria, että mä olen nyt lähiaikoina päättänyt, että mä rupean sprinteriksi. Ei motivoi enää keskimatkat ja tunne itseni enemmän sprinteriksi. Okei, kyllä. Sä kerroit tuossa, että sä oot kilpailuhenkinen ja tykkäät kilpailla, niin mikä siinä kisassa koukuttaa? Voittaminen. Voittamisen tunne. Olla ekana maalissa. Kyllä. No miten sä sanoisit tämmöiseen asiaan, kun me oltiin Vaasassa kilpailussa pari vuotta sitten talvella ja me oltiin siinä jossain keskustahotellissa majoituttiin ja mä en kertaakaan mennyt samasta ovesta sisään enkä tullut samasta ovesta ulos, että miten eriskummallinen kaupunki se Vaasa oikein on? Ei mä oikein tiedä. Pieneltähän se tuntuu verrattuna Jyväskylään, mutta sekin voi olla, että Vaasassa on kaikki nähty jo ja täällä on niin paljon uutta. Kyllä. Mutta ihan mukavia ihmisiä siellä on kaupungista. Sen sijaan en pidä niin paljon. Selvä. Ok. Sä kerroit tuossa äsken, että sä oot perhosuimari ja nuorten kisoissa oot uinut itsesi ihan palkintosijoille saakka. Mites nyt kun siirrytään aikuisiin, niin minkälaisia lajeja aiot uida? Vieläkö perhosella jatketaan? Kyllä varmasti, että ajattelin kyllä, että kun on uinut näitä keskimatkoja enemmän pääkisoissa, että voisi siirtyä vähän lyhyempiin matkoihin ja ehkä ottaa vaparikin mukaan, niin okei. Vaihtelua. Kyllä. Mutta perhosella jatketaan varmasti. Joo. Sä olit viime vuonna GP-kilpailuissa 200 perhosessa finaalissa. Vieläkö 200 perhosta on ohjelmassa nyt tulevissa GP-kisoissa? En ole itse asiassa vielä päättänyt, että saa nähdä miltä tuntuu. Okei. 100 ainakin. Kyllä. Se on varmasti päälaisia. Nähdäänkö siellä jo sitten muita lajeja myöskin? Saa nähdä. Okei. Hienoa. Sitä me jäädään jännityksellä odottamaan. Kello on nyt niin paljon ja on perjantai, että mä lähden tästä Maken kanssa saunaan. Make tuolla jo odotteleekin, niin ei muuta kuin seuraavaa kertaan sitten. Moi. Morjes.